Moi. Menetin kyllä aika lailla arvostukseni Euroopan ihmisoikeustuomioistuinta kohtaan, kun se päätti, että Suomi oli syyllinen irakilaismiehen kuolemaan, kun oli evännyt mieheltä turvapaikan. No sitten meihän kävi ilmi, että mies oli elossa ja ilmeisesti hyvissä sielun ja ruumiin voimissa siellä Irakissa. Näytöksi riittyi joku basaarista tai verkosta hankittu väärennetty paperikasa. Tiistaina Euroopan ihmisoikeustuomioistuin pöyristytti taas oikein kunnolla. Se nimittäin päätti käytännössä, että kerjääminen on ihmisoikeus. Nimittäin Sveitsi sai langettavan päätöksen, kun se oli kieltänyt kerjäämisen. Aivan käsittämätön päätös minun mielestäni. Onko todellakin niin, että esimerkiksi romanialaisilla on oikeus tulla Sveitsiin ja ryhtyä siellä kerjäämään? Eikö näiden ihmisten tulisi tilanteessa, jossa heillä ei ole elantoa, niin palata sinne kotimaahansa ja hankkia siellä käytettävissä olevin keinoin elantonsa? Onko kaikilla ihmisillä oikeus mennä Sveitsiin kerjäämään? Mä en käsitä tätä EIT:n linjausta. Itse kannatan edelleenkin kerjäämisen kieltämistä. Nimittäin Suomessa on vuosikymmeniä, varmaan vuosisata tehty työtä, että Suomessa kenenkään ei tarvitsisi henkensä pitimeksi kerjätä. Niin on se järjetöntä, että me sen jälkeen sanottaisiin muualle maailmaan tai Eurooppaan, että hei, tulkaa te tänne kerjäämään. Lisäksi kerjääminen ei ole mikään inhimillinen, ihmisarvoinen tapa hankkia elantonsa. Kerjäämisen kieltäminen esimerkiksi Suomessa ei tietystikään tarkoita, että näiden tilanne siellä Romaniassa tai Bulgariassa paranisi. Mutta ei kerjäämisen salliminenkaan sitä tarkoita. Ratkaisuhan on vain siinä, että näissä lähtömaissa lopetettaisiin rasismi, syrjintä ja pidettäisiin huolta ihmisten ihmisarvosta. Hesarin jutussa muuten, jossa kerrottiin tästä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen päätöksestä, niin kerrottiin, että noin 10 vuotta sitten suomalaiset oikeustieteilijät katsoivat, että kerjääminen on vastoin Euroopan ihmisoikeussopimusta. Hesarin juttu oli eräänlaista valhetietoa, fake news, koska siinä annettiin ymmärtää, että nämä suomalaiset juristit, valtiosääntö- ja ihmisoikeusjuristit olisivat olleet oikeassa, mutta oikeasti kävi ilmi, että ne olivat väärässä, koska heidän argumenttinsa silloin 10 vuotta sitten oli se, että kerjäämisen kieltäminen on muka Euroopan ihmisoikeussopimuksen kieltämää syrjintää. Ja tässä tuoreessa Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen päätöksessä ei ollut lainkaan kyse siitä, että kerjäämistä ei saisi sen takia kieltää, että se on mukaan syrjintää. Eli toisin kuin Hesari mielestäni tahallaan antoi ymmärtää, nämä suomalaiset juristit eivät olleet silloin 10 vuoden takaisin kannanotossaan oikeassa, vaan itse asiassa olivat väärässä. Lopuksi. Sanna Marinin ja presidentin välillä oli tietokatko. Esikunta ei ollut viestinyt niin kuin pitää. Kun hallituksessa on niin paljon noita erityisavustajia ja valtiosihteereitä, että päät kolisee, niin ehkä ongelma on se, että niitä on sittenkin liian vähän, kun tieto ei nytkään kulje. Ei muuta. Moi!